Hei vaan rakkaat katsojat ja tervetuloa jälleen video-unboksaamisen uskomattomaan maailmaan. Kyseessä on jälleen kerran mail call, koska tavaraa on tullut. Sanoin tuossa jätkille tuossa joulukuussa, että nyt mä kyllä lopetan filmien oston, koska tässä nyt on tullut niin paljon paketteja postissa. Ja siis mulla on ihan sikana kattomatta leffoja tällään, että tammikuussa en kyllä osta mitään. Mutta näin niinku, sitä mä taas jätkille sitten sanoinkin siinä, että kyllä se näin on, että tämä tammikuun, niin kun tavoitteena oli olla ostamatta yhtään mitään, niin täytyy kyllä sanoa, että tavoite on kyllä ollut, niin kuin, siis se on epäonnistunut täydellisesti. Itse asiassa se on mennyt täysin päinvastaiseen suuntaan, koska mun mielestä mä oon taas tilannut ihan vitusti kamaa, niin kuin ihan oikeesti. Mulla on taas tää laatikko jumalauta täynnä, niin kuin, että niin kuin unboxattavaa mail call -materiaalia. Mulla on kattomatta tuolla niin kuin, pitkälti 200 leffaa DVD-nä, Blu-rayna. Mä en edes lasken nykyään enää näitä VHS-iä, koska niitä on aivan auttamattomasti liikaa, että niinku siis mä hukun leffoihin ja näin poispäin, ja siis ei se ole enää hauskaa, vittu oikeesti, auttakaa mua, niinku älkää kattokaa näitä videoita, tai siis tilatkaa joku ambulanssi tai jotain, niinku pistäkää mut johonkin suljetulle osoitolle, semmoselle missä ei ole internettiä, mistä mä en pääs ostaa lisää leffoja. Tää on ihan kauheeta, ei saatana, pakko tässä on ruveta unboxaamaan materiaali, koska muuten ei päästä mihinkään, tää ei muuten lopu, koska noin, eli tässä on tämmönen paketti. Mitäs täällä nyt on? VHS-vilmiä. Kuoleman levyt. Joo, tämän mä tilasin kyllä jo viime vuoden puolella. Itse asiassa on vähän aikaa venannut tuolla. Joo, mutta tää on Lindsay Sontefin Vietnam-leffa. Halvalla sain, niin oli pakko ostaa. Itse asiassa tää paketti oli erittäin edukas. Tää oli 30, joten katsotaan mitä 30 VHS-laatikosta. Uiuiuiu, Leprechaun! 30 VHS-laatikosta löytyy Imperial Entertainmentin Leprechaun 2. Kuristavaa kauhua, matka terrorin äärimmäisen rajojen. Joo, no mä hetki sitten katsoin Leprechaun 1, ja se oli kyllä täyttä paskaa, ja tää on varmasti vielä paskempaa, että mutta hei, harvinainen kasetti varmasti on toi Leprechaun Imperial Entertainment. Sitten tässä tuli tämmöstä ongelmajäten nauhaa, tää mulla taisi ollakin jo isokoppasena Mike Norrisin Surviving Game. Jos joku haluaa, niin mä voin lahjoittaa noita, mä en kyllä postiin pistä. Ja tässä on kans tuplana Ninja Assassin, kovin jää henkiin, ui, Godfrey Ho, ninja-filmiä. Hurriin ja verisin ninja-elokuva, vain taidokkain ovelin ninja jää henkiin, kaukeiden salaperäinen seikkailu. Ninja täällä jatkuu. Mun täytyy hauska tarina kertoa tästä, siis mä olin City Marketissa tiedätte sen TET-harjoittelun, siis kun nassikoita yläasteelta pistetään työelämään tutustumaan. Ja no mä olin siellä ja siellä myytiin näitä filmejä siihen aikaan, siis vuonna, mikähän tää nyt on, 94 ollut sitten tai 93. Ja mä ostin tää, kun mä olin nähnyt just, yhdellä kaveri oli nähnyt Shogun Assassinin niin kuin nauhoitettuna versio, niin sitten mä okei, jos Ninja Assassin on yhtään sitä luokkaa, että se on vielä verisempi, niin mä lauta, tää on kovin ikinä. No, kyllä mä aika väärässä olin, koska tää ei ole mitään Shogun Assassin kaltaistakaan, vaan Godfrey Ho paskaa, paksuinta paskaa. Mutta hei, siinä on Ninja Assassin, jos joku tarvii, niin täältä pesee kyllä. Ja sama koskee muuten Warbussia, ja tää muuten on ihan samaa sarjaa. Tän mä otin kans tuolta sittarista silloin, niin oli samaan aikaan myynnissä kuin toi, vuonna 93 tai 94, mitä se nyt on. Ja Warbus 2, tämähän on sika hyvä, tässä näyttelee Mark Gregoria, näin. Mutta siis tupla on, että ylimääräisenä on toi. Sitten oli kreikkalainen kasetti. Tää mulla joskus kanssa oli, mutta tässä on perkeleen hieno kansi. Siis tää on toi Rest in Pieces, sen niminen kauhuleffa. Ja piru hyvä, no ei tää nyt varmaan hyvä filmi ole, mutta hyvä, hieno, isokoppainen kreikkalainen julkaisu. Näissä on oma fiilikseensä mun mielestä näissä kreikkalaisissa kasetissa, vaikka en mä nyt erityisesti niitä kerää, mutta niinku, kuitenkin ihan maininnan arvoinen setti kyllä. Sitten meillä oli vielä muutama, oli tässä, hei, ihan vitu jees, määhän puhuin tästä Alien Kloonit -jaksossa, mutta tässä olisi tuplakappale Moontrappia, jos joku semmonen kaipaa. Mä tiedän, tästä nykyään liikkuu paljon tätä saksalaista Blu-rayta, mutta hei, tässä on, ei ole muuta suomeksi tekstitettyä versioita Moontrappista kuin tää VHS, että se on tupla kans, että jos kiinnostaa. Sitten oli joku tämmönen tuplakasetti oli kans Ride in the Pink Car. Mä en oo ikinä kattonut tätä, mutta tää on joku tämmönen vauhdikas elokuva, tukka suorana, sydän kurkussa, vauhtia, action, super video release. Joo, tää on kyllä
Tää on varmasti täyttä vauhtia ja actionia kyllä. En oo kattonut, mutta se oli siinä. Mutta se minkä takia mä tämän paketin otin, niin tulee tässä. Oi, katkeruuden verinen velka, joo. Tää on sitä supersäkkikamaa. Tää oli hyvässä kunnossa ja tää on tuplakasetti. Kasetti ja se on menossa jo itsensä eteenpäin, että mutta tämmönen löytyi, oli pakko kerätä talta ja mä sain ihan hyvät vaihdot tästä sitten, että siitä sitten jälkeenpäin myöhemmin lisää. Joo, semmonen oli eka luota, sitten joo, mennään eteenpäin. Noni, joo. Sitten tää tuli tänään, mä en oo tätä kerennyt edes kattoo, mitä täällä on, mitä helvettiä meillä on. Oi, pirulliset lelut, näitä mä peräänkuulutin, pirulauta soikoon. Näitä mä näitä Full Moonin tuotantoa peräänkuulutin. Eihän täällä mitään muuta, ei ollut muuta, mutta siis tää oli kyllä niinku sen arvoinen. Eikä maksanut paljon, siis oliks tää nyt 10 euroa vai 15 euroa? No parikymppiä tää yhteensä oli postikulunen. Helvetin hienoa. Siis niinku, okei, no mun mielestä harvinainen kasetti, kun tätä on tosi vai vähän liikkunut niinku esimerkiksi huutonetissä. Ja Demonic Toyson alkuperäinen nimi ja ohjaus on Peter Manogian. Lieneekö leikattu? Peter Manogian Musta maailma. Se oli Suomessa leikattu ja se on about samaan aikaan julkaistu kuin tää. Niin en tiedä, mutta oi! Jälleen ollaan lähempänä sitä Full Moon Suomessa -jaksoa. Ja hei! Näytetään tässä yhteydessä, kuulkaas. Mitä mä sain? Oi, mähän sanoin, että mä tarvin nukkemiehen ja siitä mä sitä saa mitä tilaa. Siellä on yksi katsoja, joka tietää kuka se on. Mä en vittin nimiä tässä sanoa, mutta niin kun sain vielä niin kun periaatteessa ilman mitään kustannusta. Että niin kuin lupasin, että mä annan ripit näistä ja ripi kyllä tulee sitten. Että nukkemies, tämä mä missasin sieltä kierrätyskeskuksesta, missä mä olin. Ja itse asiassa tää on kuulemma sieltä kierrätyskeskuksesta. Mä pitelin tätä, ironisesti tätä samaa kasettia kädessä ja niin kuin en ostanut sitä silloin, kun en tiennyt, että mulla piti olla tää, mutta ei ollutkaan. Ja sitten robotjoks, siellä on robotjoks. Eli nyt on robottien sota ja robotjoks, nukkemies ja pirulliset lelot Full Moonilta. Niin kuin, tässä on kyllä semmonen värisuora, että huhhuh. Nyt vielä puuttuu sitten Terror Vision. Onko kellään siellä Terror Vision? Ja sitten jotain muita vielä multa puuttuu. Ihan muutama Full Mooni. Niin sitten mun mielestä on... Yksi on vielä tulossa ja... Muutama vielä oli uupu siitä, että niin kuin sitten olisi kaikki, ainakin mun tietääkseni, kaikki Suomessa julkaistu. Ja nyt mä en välttämättä etin niitä siis, mikä on Charles Bandin ohjaamia tai Albert Bandin ohjaamia, vaan niin kuin nimenomaan missä on tää, niin kuin tää Full Moon logo siinä jossain kannessa. No ei tässäkään ole Full Moonin logo, mutta tää ihan varmasti muistaakseni oli Full Moon. No okei, vittu, en mä jaksa saivarolle sen enempää. Mutta siinä on kyllä hienoja löytöjä. Kiitoksia oikeesti myyjille sieltä ja antajille. Niin kuin mä oon ikuisesti kiitollinen tästä, että niin kuin saa tulla vaikka tota noin niin... en mä tiedä. Saa tulla tänne vaikka panee mua perseeseen tai jotain. Mä oon niin kiitollinen. Joo, keksitään vaikka semmonen hauska juttu. Sitten meillä oli... Laatikko taas täällä, oi. Tässä oli VHS, halvalla kun sain, mä otin nää kaikki. Niin ja hei, tässä on muuten Thing VHS, niinku suomalainen myyntikasetti. Tää on leikkaamaton versio, mutta kun halvalla sain, niin ajattelin, otan tän talteen. Ei todellakaan mikään harvinainen, siis tämähän on näitä uusia myyntijulkaisuja. Sitten on Future-filmin Day of the Dead, Night of the Living Dead ja sitten on Dawn of the Dead. Tässä on nämä kaikki deadit nyt VHS:llä. Mä otin oikeastaan sen takia, koska tuolla Videospacessa ei ollut kunnollista skannia näistä. Niin sain nyt nää ja siis nään ei paljon mitään maksanut tää laatikko. Ja täällä on vielä yksi filmi. Tämmönen ninja-filmi, mikä meikäläistä puuttu. Tappomestarin kosto, Amerikan ninja. Shou Kosugi, Lee Van Cleef, Timothy Van Batten. Eli epäilemättä tää on siis jakso sitä Ninja Master-sarjaa, mutta mä en kyllä aikaisemmin ole nähnyt tämmöstä kantaa, että siis tosi tämmönen low budget kansi kyllä, mutta tää, mulla on toinen vastaava kansi on hyllyssä, niin tää menee kyllä sen viereen sitten, että joo, hieno Movie Time-julkaisu, tosi niinku halvalla tehty julkaisu ja olihan tää pakko korjata talteen. Mutta semmoset, tää ei ollut mikään erikoinen laatikko, mutta ei sen tarvi aina välttämättä.
Ja hei, sitten täällä on näköjään tällainen puupalikkakin. Kuka tarvii? Täällä on ylimääräinen puupalikka. Jos haluatte, niin täältä kyllä saa semmoisen. Oi, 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 kun on hienoa. Ja palikankin sain. Palikankin sain sitten, joo. Pistetään ne siitä syrjään. No niin, nyt on noi kaikki laatikot sitten käsitelty. Otetaan tästä sitten, mitäs meillä täällä. No niin, shrunken heads, vittu. Shrunken vitun heads. Eli tää oli tosi erikoinen leffa. Mä sain tuolta Peteltä tän tota noin niin. Saksalainen siis tämmönen, miksikä tässä on book cover. Tää on siis ihan DVD, mutta siis tämmönen niinku pyöreä kante, tämmönen tosi VHS:n mulokansi. Ei kun DVD:n mulokansi. Mutta siis tää on vitun erikoinen leffa. Mä kattelin sen tuolta Amazon Primeilta. Ja voi vitsi, siis tää oli kyllä niinku. Tässä niinku siis kolme pikkujätkää tapetaan ja sitten tämmönen voodoo-tohtori tekee niistä tommosia lentäviä, pieniä, kutistettuja irtopäitä. Ja sitten ne lentelee ympäri kaupunkia kostaakseen näille tappajilleen sitten. Näin se jotenkin meni. Ja siis tosi erikoinen leffa. Vähän niinku semmonen lasten elokuva, mutta niinku aivan liian rankka lasten elokuva. Siis tosi makaberia tällä. Niinku näistä takakannen kuvistakin voi päätellä, että ei nyt ihan tervehenkistä matskua. Ihan sikahyvä. Täytyy kyllä katsoa nyt. Vikin miten uudestaan, mitäs täällä muuta oli. Joo, hei! Emmanuelle kipusiskuna, perulauta sentään, Betamax-kasetti. Oi, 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 harteen metsästäjät, oi, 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 oi. Ja tämä oli VHS-kasetti, ja se on tullut varmaan Terolta, mä tunnistan nämä Teron tarrat täältä. Aarteen metsästäjät VHS-kasetti, kiitoksia Luka, tää oli hieno, ei tullut halvaksi, kiitoksia Markolle siihen, joka huusi mun kanssa. Ehdottomasti erinomaista toimintaa, kyllä mä tykkään, koska mä tykkään siitä, että mun tilillä ei ole liikaa rahaa, niin hyvä, että huudat mun kanssa näitä VHS-iä sitten, ja kaikki muukin, jotka huutaa, niin hyvää työtä, pojat. Mutta joo, tää oli kallis kasetti, mutta onhan nää pakko, siis mä oon vannon nyt pyhän valan, että pakko saada kaikki sateenkaariset Nordic Videot hyllyyn, mitä mulla jo ei oo, tai ei ole vielä, niin siis makso mitä makso, niin ne tullaan huutamaan, että sen tietäkää ne, jotka niitä tykkää huuta. Ja sitten mulla oli Emmanuelle kipusiskuna Laura Gemser. Tää oli niin, mä taisinkin puhua siinä hyllyjaksossa, että muutama puuttuu dollarvideosta, sitten on kaikki. Mutta tämä oli Betamax-kasetti, ei se mua haittaa, mä tykkään Betamaxeistakin. Mä en oo semmonen mikään nauharasisti, että niin kun olisi vaan yhden sortista nauhaa, että nohan se tietysti, mä ymmärrän, että Betamax on vähemmän haluttu kuin VHS, koska monella puuttuu laitteet siihen, mutta come on, Emmanuelle kipusiskuna, niin kannethan se on, mikä ratkaisee vai mitä. Oi oi, aarteen metsästä, ja se ei olisi vielä supersäkki, niin kuin malauta, mitähän täältä vielä löytyy. No otetaan tähän, kun valot sammumat. Tää tuli itse asiassa samasta paikasta kuin toi tuolta harvinaisten leffojen, harvinaisten beta ja VHS ja näitten myyntipalstolta oli tää on kans beta, mutta kuten huomaatte, hienot hivikotelot on siinä ja ei ollut paha hinta, että kympillä lähti. Kukaan ei huutanut mun kanssa ja betanauha tosiaan ja sateenkaarta. Mutta jostain syystä tää taitaa olla kyllä näistä sateenkaarista yleisin tää kun valot sammuvat. Tää on ainakin tosi niin kuin ehkä halvin. Mulla ei ollut tätä, siis mulla oli joskus, mutta niin kun mä myin yhdelle tyypille, myin kun valot sammuvat filmiin, sit sinä hetkellä mä en löytänyt tätä. Tai siis mä en löytänyt sitä median kasettia, niin sit kun se oli tullut käymään tohon ja mua nyt nolotti siitä, että kun mä en löytänyt sitä just. Se oli sitä aikaa, kun mulla oli kaikki niin kun laatikot, osa oli kellarissa ja mitä, niin mä en löytänyt vaan siihen hätään sitä, niin mä annoin sitten sateenkaaren sinne. Mutta okei, nyt se virhe on korjattu sitten, vaikka onkin beta, mutta ei se mitään, niin kuin sanoin äsken, niin kannethan se on se tärkeä, mikä hyllystä erottuu eniten, niin tässä todellakin kannet on kyllä hienot. Ne. Supersäki! Ja supersäkissä! Perkele, supersäkissä on tällä kertaa semmonen laatikko. Tää ei edes mahtunut jumalalta supersäkkiin, joten supersäkillä tässä tänään ei tehdä mitään. Sillä tässä on
tämä kyseinen supersäkkifilmi. Ja tää tuli oikein USA:sta asti. Ja mä kirjoitin varmaan tohon kuvauskenttään, mitä siinä on. Mutta ei jumalauta, nyt on upeeta. Oi, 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 oi. Ai, ai, Godzilla. The Showa Era Films 1954-1975 15 Kaiju Classics, eli suomeksi 15 Godzilla-elokuvaa vuosilta 1954-1975. Eli tässä on siis alkuperäinen Godzilla vuolta 54, Godzilla Rides Again, King Kong vastaan Godzilla, Mothra vastaan Godzilla, Ghidorah, The Three-Headed Monster, Invasion of Astro Monster, Ebira, Horror of the Deep, Destroy All Monsters, Son of Godzilla, All Monsters Attack, Godzilla vs. Ghidorah, Godzilla vs. Gigan, Godzilla vs. Megalon, Godzilla vs. Megagodzilla, Terror of Megagodzilla. Jos ei tässä ole jumalta Godzillaa, niin vittu ei sitten missään. Mutta hei. Tää on siis Criterion Collection aivan sikamahtavan upea, superhieno niinkun Blu-ray-pakettijulkaisu. Ja miksi tää on vähän tämmönen coffee table, tämmönen niin kuin kirjan tyylinen? Katsotaas mitä täällä sisällä on. Wow, siinä on hieno. Mä en muista kuka tää artisti oli, mikä on illustrate nää kuvat, mutta niin kuin, kuten huomaatte, niin aika makia. Tää on niinku kirja. Eli Ring of Destruction, täällä on juttua Godzilloista. Sitten tässä on sisällysluettelu, on tässä. Ja sitten lisää juttua. Ja sitten siinä on niinku joka tota Godzillasta on niinku oma sivunsa ilmeisesti. Eli tässä on esimerkiksi alkuperäistä Godzillasta. Ja hienot nämä piirustukset on tässä. Godzilla Rise Again. King Kong vastaan Godzilla. Oi, oi, Mothra vastaan Godzilla. Mothra on toi tommonen perhosen näköinen yrkki. Ghidorah, the three-headed monster. Perkölöön Ghidorah, saatana. Invasion of Astro Monster. Tää on ehkä mun yksi suosikki Godzilla-leffoista. Jos jollain sattuu olen tää suomalainen Svenska Waltersin kasetti, niin myy se minulle. Minä maksan hyvin, koska olen niin tyhmä. Vaikka tammikuussa ei saanut ostaa mitään, niin kyllä mä sen ostan. Kyllä mä sen kuule osta. Pakko se on saada tuohon Svenska Walters hylly. Sama kuin on Terror of... Eiku siis Godzilla vastaan Megagodzilla. Ja mikäs muu? Joku Godzilla vielä oli... Vai oliko se Gamera? No, whatever. Jatketaan sitä. Ebira, Horror of the Deep. Son of Godzilla. Destroy All Monsters. All Monsters Attack. En ole muuten varmaan enkä ole nähnyt Godzilla vs. Ghidorahia, en ole nähnyt ikinä. Ja Godzilla vastaan Gigania en ole nähnyt, oi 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 vittu. Tässä niin kuin, siis, mistä mulla riittää aikaa katsoa nämä, kertokaa se, saakelin katsojat. Godzilla vastaan Megalon, en ole kattonut. Godzilla vastaan Megagodzilla. Oon nähnyt ja oon muuten peräti nähnyt tuolla elokuvissa. Tää oli joku vuosi oli tuolla Niagarassa oli tuo Tampere. Tai siis Pirkanmaan elokuvakeskuksen kaviarkistolla oli jossain vaiheessa. Terror of Megagodzilla. Mä en oo ihan varma, onks mä nähnyt tätä Megagodzillan jatkoa. Siis oon mä sen uudemman Megagodzillan nähnyt, mutta mä en oo varma tästä jatkosta. Siinä sitten About the Transfer, kaikkea film licensor-tietoja. Ja sitten tietysti tärkeimpänä tämä viimeinen aukeama, missä on nämä siis 8 Blu-ray-levyä. Ja onko siinä sitten niin kuin joka levyllä on sitten pari filmiä. Ja sitten tietysti Sikana Extra on tässä tota noin niin... haastatteluja, High Definition Masterit, Director haastattelua ja kaikkea löytyy. Se ainoa mikä huono puoli, mikä mä huomasin tässä jälkeenpäin, kun olin tän tilannut, niin siis tässä ei taida olla, ainakaan kaikissa filmissä ei taida olla sitä englanninkielistä duppausta. Mä mieluiten katsoisin kyllä Godzilla-elokuvat dupattuna englanniksi, koska niin kun
sillainen on kaikkein hauskimpina. Esimerkiksi justiin toi Godzilla vastaan Megagodzilla silloin, kun se oli elokuva-arkiston näytöksessä. Ne duppaukset on niin huonot, että niin kun, se tuo niin kun ihan oman tunnelmansa kyllä, kun kattelee Godzilla-leffaa. Että se on kyllä harmi tässä paketissa, mutta ymmärtääkseni osassa näistä kuitenkin oli duppaukset, että sillä viisiin. Mutta siinä on, kuulkaas. Onks teillä siellä kotikatsomassa, niin onks teillä kellään tätä samaa pakettia? Ja mitä te olette paketista mieltä? Mitä te olette ylipäänsä mun tota noin, niin tämänkertaisesta Unboxer-jaksosta mieltä? Mä vähän huonosti ehkä unboxasin. Mä unboxasin kaikki VHS tuossa. Mun piti säästää niitä. Mä nautan nimittäin kohta ton toisenkin Unboxer-jakson, niin siinä sitten ei olekaan VHS. Mutta hei, come on. Ei se nyt niin vaarallista ole. Välillä tulee enemmän nauhaa, välillä tulee enemmän levyä, niin semmoista se elämä on. Life in the big city. Että ei mahda mitään. Mutta hei, kiitoksia kaikille katsojille, että jaksoitte katsoa tänne asti. Ja ei mitään. Palataan hei lauantaina aiheeseen. Joku hyvä jakso varmasti on tulossa. Että ei sitä sen enempää, koska en itsekään vielä tiedä. En ole medio, en osaa nähdä tulevaisuuteen vielä niin pitkälle, niin en tiedä mikä on tämän viikon lauantaina tulossa, mutta varmasti se on jotain videoihin liittyvää. Kiitti, moro!